Tasan vuosi sitten tosiaankin Korisliiga suljettiin yleisöltä syistä, jotka me kaikki hyvin tiedämme, mutta tässä kun on aistinut nyt jo reilun tunnin tätä tunnelmaa ja katsellut joukkueiden valmistautumista, niin päällimmäinen ajatus on se, että meillä on käsissämme todella mielenkiintoinen ja tunteikas puolivälieräkamppailu, tämän sarjan ensimmäinen sellainen. Puolitoista. Siinä pantiin muuten heti sitten taikurin rannikko tiukoille. Aleksanteri Ahola on erinomainen puolustaja ja näköjään antaa painetta. Ei mene screenistä ali, mutta ottaa tilanteessa virheen ja siinä Teemu Rannikon nerokkuutta. Hän näki ja koki, että Ahola on tilanteessa aavistuksen myöhässä. Siitä virhe pois ja 3 vapaa heittoa. Hieno hetki ennen ottelua, kun Teemu ja hänen vanhempia muistettiin. Upea kausi, joka alkoi Korisliigassa, kuvitelkaa, syksyllä 1996, huipentuu tähän kevääseen. 90% vapaa-heittäjä, 40-vuotias Teemu Rannikko näyttää vähän muille mallia pojat, että näin tämä homma käy. Vilpas 3-0 johtoon. Ahola. Lahti Basketballilta puuttuu sellainen samanlainen syöttöruisku kuin Teemu Rannikko, vaikkapa on Wayne McCullough, joka juuri siinä oli pallossa numero 11, on toki hyvä tuollainen pelin tekijä laitahyökkääjän tontilta, 4 korijohtanutta syöttöä keskimäärin hänellä. Henri Ventoniemi 207 senttinen keskushyökkääjä, virhe hänelle tuossa väärästä screenistä ja näin pallo vilppaalle. Miles Stevens. Opiskelija pelasi koripalloa Ivy Leaguean koulussa Princetonissa. Ivy Leaguean kouluthan on enemmänkin akateemisia oppilaitoksia kuin koripallokouluja, mutta hyvä mies, hyvä pelaaja Miles Stevens, erityisesti erinomainen puolustuspään pelaaja. Nyt pääsee Lahti siihen, mitä se haluaa, työntää nopeasti etukentälle. Peel, mutta Miles Stevens lakaisee. Valittiin aikanaan Ivy Leaguean konferenssin vuoden puolustajaksi ja tuossa hiukan esiin makua siitä, että miksi näin. Rannikko jälleen katselee, tuleeko kontaktia, ei tule. Tulee 3 pisteen pommi. Teemu Rannikko 6, Lahti Basketball 0. Henri Ventoniemi pelaa vahvaa kautta, on ottanut isoja steppejä eteenpäin mielestäni urallaan. Iso mies, 207 senttiä, yliopistokokemusta Yhdysvalloista, Western Floridan yliopistojoukkueesta. LaDarian Griffin, Koivisto screenin takaa, tuo on melkein kuin laittaisi rahaa pankkiin, ei kuitenkaan tällä kertaa. Ahola jättää siihen McCulloughille 18 pisteen keskiarvolla ja kuten näette, vihreä valo palaa. Teddy Poikolan pelaajilla on lupa heittää heti kun se paikka tulee. Rannikko, antaako ekstra syötön? Ei. Lähtee haastamaan McCulloughia. Griffin täysin vapaa. 3 ja sekin pohjaan. LaDarian Griffin, jonka syliväli on muuten 2.20, on erinomainen heiton torjuja. Aivan kuten Miles Stevenskin, Nigel Pearson, uusi tuttavuus, tuli Ranskan Pro Asta eli pääsarjasta. Antaa nyt kuitenkin heikon syötön, lähteekö Vilpas juoksemaan? Ei, koska Ahola riistää, Peel, häntä rikotaan. Teemu Rannikko rikkoo ja vetää sitten samalla syvää happea. Taisi saada tuonne alavartaloon Pallajan seudulle aikamoisen kontaktin tuossa tilanteessa. Näette, että puhalluttaa vieläkin. Brandon Peel vapaaheittoviivalla. 70% vapaa heittäjä. Pelasi 3 kautta brittien pääsarjaa London Lions joukkueessa. Tämä mies tässä 201 senttinen iso laituri voitti mestaruuden, oli voittamassa mestaruutta keväällä 2019 ja se on kyllä aina hieno meritti CV:ssä. Lahti, meneekö paikkaan? Kyllä, Lahti menee paikkaan. Tuossa on yksi keino murtaa se, puolimatkan 2 kuitenkin ohi. Ja Lahti tulee nopeasti etukentälle. Pearson. Ventoniemi vastaa Wood. Tuo on kova taistelupari. Wood rikkoo tässä tilanteessa. Jeremiah Wood, 2-metrinen, 110-kiloinen järkäle. 6 kautta Argentiinan kivenkovassa pääsarjassa.
Seurakaveri Juho Nenonenkin piipahti siellä, kuten koripallon ystävät tietävät paarin otteeseen. Ventoniemi ottaa kolmosen eturautaan. Stevens levypallossa. Koivisto poikikentän syöttö. Mood, mutta uhrautuvasti puolustaa Wayne McCullough. Vähän askel rikkeeltäkin vaikutti. Pallo pysyy pelattavana. Pearson raudan kautta 3 pinnaa. Näin Lahti on tässä ottelussa mukana. Nopeasti menee aika reilut 3 minuuttia pelattu. Kotijoukkue johtaa 9-6. Rannikko katselee sinne Karoliina Anderssonin suuntaan, että olisiko tuossa ollut virheenarvoinen kontakti. Screenin takaa Koivisto, mutta toinen kolkki ohi. Griffin käy kuitenkin hakemassa hyökkäyspään levypallon. Kuten studiotiimi hienosti avasi, Vilppaan puolenkentän hyökkäys on ollut kaikkein tehokkain tässä sarjassa ja tämä mies on yksi syy siihen. Jeremiah Wood, hänen omintakeinen työntöheittonsa tällä kertaa kuitenkin raudoista ulos. Ahola ottaa oman nopean ratkaisunsa. Rannikko. Ja sitten hetkeksi malttia mukaan. Screenipeli Rannikkoa vastaan. Se on yksi sellainen, missä Lahti Basketballin täytyy tänään onnistua, jos se haluaa täältä voiton kairata. Pearson. Ventoniemi. Mielenkiintoista, että hyvin röyhkeästi, määrätietoisesti Lahti Basketball pelaa sisään ja hyökkää Jeremiah Woodia vastaan. Wood pyytää sisään, nyt hän saa siinä hyvän aseman, näkee vapaana olevan Stevensin, joka kolmonen putoaa. Siinä on kova taisteluvari Pearson vastaan Stevens on tosiaankin laatuluokan puolustaja, kuten sanoin Ivy Leaguean vuoden puolustaja yhdellä konferenssikaudella. Luokaton syöttö Rannikko. Ottaa tuon kakkosen, mutta heittää ohi. Se ehkä voinut haastaa siinä jo aikaisemminkin. Teemu Rannikkohan ehti pelata runkosarjaa vain 6 ottelua. Paha säärivamma osapuilleen vuosi sitten oli jo päättää uran. Siltä se pahimmoillaan varmasti tuntui, mutta niin vain mies tuli takaisin, halusi tulla takaisin ja haluaa päättää, näin uskon, uransa Suomen mestaruuteen. Salo Vilppaaltahan mestaruus puuttuu, 2 kakkossijaa löytyy kyllä palkintokaapista, mutta ei ole Panteripatsas Salossa vieraillut. Mainitaan tuomari kolmikko tässä kohtaa, kokonaisuudessaan päätuomari Ville Selkeä, hänellä mukanaan Ari Malkamäki ja Karoliina Andersson. Molemmat joukkueet vaihtavat, Vilpas vaihtaa 3 miestä sisään, Juho Nenonen, DeAndre Parks Jr., joka tuli kesken kauden, ja sitten nuori Karkkilan kasvatti Aatu Kivimäki, pelintekijä tontille, Lahdolta sisään 10. Brandon Meyer, yhdysvaltalaispelaaja, ensimmäisen vuoden ammattilainen, ja siinä Ricky Vatslaks, joka saa puolustettavakseen juuri DeAndre Parksin. Parks on hyvä yhtä vastaan pelaaja, pystyy luomaan etua, ottaa nyt oman kakkosensa ja upottaa sen. 13 pisteen keskiarvolla on tämä kaveri operoinut kevätkaudella Korisliigassa. Meyer, Vatslaks ja myös Eemi Luukkonen on tullut sisään, Eemi numero 7 ja numero 22 Ville Karvonen. Kolmas joukkueellinen Vilmas vaihtaa. Ensimmäistä kertaa tänään Rexmanin ja Rikuainen ja Ilarinnan 4. Erkki Harju levypallossa ja korjataan sen verran, kiitoksia studiotiimille. Puhuin, että Vilppaan puolenkentän hyökkäys on liigan parasta, se on keskitasoa, mutta tuo palloskriini hyökkääminen, se on varmasti osittain hyvin pitkälle, kiitos Teemu Rannikon, liigan eliittiä. Kivimäki, Nenonen on hyvä 3 pisteen heittäjä, hukkaa nyt kuitenkin pallon, se jää pyörimään, potku ja Lahti Basketballin sisäänheitolla jatketaan. 2 kokenutta valmentajaa. Sami Toiviainen valmensi itse asiassa Namika Lahden Suomen mestariksi keväällä 2009. Pienipoikalla puolestaan on valmentanut Tampereen Pyrinnön 3 kertaa Suomen mestariksi. Luukkonen.
Toisen polven pääsarja koripalloilija Pearson tunkee ahtaaseen väliin, työntää siinä Erikinharjua jopa hiukan alta pois, upottaa kakkosen, 3.17 jaksoa jäljellä, kotijoukkue johtaa 14-10. Kivimäki, Nenonen. 600 Korisliiga-ottelua tuli täyteen runkosarjan päätöskierroksella. Se on komea määrä. Kaksinkertainen Suomen mestari. Aikanaan tämä mies tässä, Juho Nenonen, Espoon Hongan riveissä silloin. Ja kun Nenonen tasalukua juhlisti, niin hän päivitti sosiaaliseen mediaan, että kiitokset kaikille ja anteeksi pyyntö kaikille, jotka ovat saaneet kyynärpäätäni maistaa. Ja niitä on kyllä aika paljon, niitä pelureita. Vesa Mäkäläinen tullut myös kentälle Lahti Basketballilta. Siinä juuri partanaama Mäkäläinen numero 3, 2-metrinen laitohyökkääjä. Yksi eliittipuolustajista myös, aikanaan 30 maaottelua Susijengin paidassa. Luukkonen ottaa kolmosen, raudoista ulos, Mäkäläinen ei saa kuitenkaan palloa haltuunsa. Mäkäläinen on valittu 4 kertaa vuoden puolustuspelaajaksi Korisliigassa. Levypallossa Ville Karvonen, joka on kyllä vahva ehdokas mielestäni vuoden tulokkaaksi. Viihtyy 4 vuotta Divarissa ja nyt on Korisliiga debyyttikaudellaan takonut pisteitä 12 pisteen keskiarvolla. Riku Laine vastaan Mäkäläinen ja siinä kyllä liha liikkuu puolin ja toisin. Vesa Mäkäläinen vapaaheittoviivalla. 35 maaottelua, jos ihan tarkkoja ollaan. Kaksinkertainen koripalloilun Suomen mestari. Ei onnistu tällä kertaa. Nenonen hakee puolustuspää levypallon. Mikko Koivisto tullut takaisin kentälle. Erikinharju, Torpan poikien kasvatti Parks. DeAndre Parks on pelannut muun muassa Englannin, Kyproksen ja Kanadan pääsarjoissa. Ja nyt pelaa tehokkaasti Suomen Korisliigassa. Monen kombo takamies pystyy rakentamaan peliä, mutta on kuitenkin ehkä sitten ratkaisijana tehokkaampi. Mikko Koivisto myöhässä tuossa tilanteessa ja näin ollen Ville Karvonen hänelle 2 vapaaheittoa. Wayne McCullough takaisin kentälle Lahti Basketballilta. Ville Karvonen vapaaheitto viivalla, piste keskiarvo tosiaankin 12,4. 2,5 levypalloa, 2,5 koriin johtanutta syöttöä siihen kyytipojaksi. Jälkimmäinen ohi Koivistolle, levypallo, Parks tuomaan palloa etukentälle ja Lahti ottaa aggressiivisesti ylempää ja on paikassa. Laine. Nenonen käy hakemassa hyökkäyspää levypallon, häntä rikotaan tilanteessa. Ville Karvoselle ensimmäinen virhe, Lahti Basketballin 4. joukkuevirhe. Parks avaamaan päädystä, Koivisto 2 miehen screenin takaa, ei pääse kuitenkaan heittämään Nenonen.
Nyt menee kyllä vähän pompottamiseksi, mutta jos tuosta osuu, niin okei, annetaan anteeksi. Pallo pysähtyi, liike pysähtyi, Parks upottaa kolmosen, saa vielä bonus vapaaheiton päälle, mutta satuttaa itseään samalla tuossa tilanteessa. Erik Vakslaksin toinen henkilökohtainen virhe, katsotaanpa. Sami Toiviainen käy todella kuumana. Hän oli sitä mieltä, että Ricky Vakslaks laittoi siinä tossua alle tavallaan DeAndre Parksin jalkojen alle. Ja sehän on tietysti sellainen temppu, jota ei sovi tehdä. Ja näin ollen tuomaristo Ville Selkeän johdolla nyt sitten video tarkistaa tämän tilanteen. Se on ilkeä virhe, koska siinä heittäjä ei kyllä pysty katselemaan, että missä kohtaa tossut tulevat alas. Ja kyllä siellä jalka on. Ja Parksin vasen nilkka tuossa ainakin aavistuksen verran taittuu. Tuo kuva ei sitä kertonut, mutta edellinen kertoi erinomaisen hyvin. Koripallo Suomen mestaruuksistahan on pelattu vuodesta 1939 alkaen. Yliopistokoripalloilijat Helsingistä voitti ensimmäisen mestaruuden. Historian menestyksekkäin seura on Helsingin Panterit, jolla mestaruuksia 14. Pääkaupunkiseutu hallitsi tapahtuvia ensimmäiset 20 vuotta, kunnes KTP Kotkan työväenpalloilijat keväällä 1958 juhli ensimmäistä kertaa mestaruutta maakunnassa. KTP:llähän on mestaruuksia kaikkiaan 6. Lahti Basketball, sehän on uusi seurana, mikä Lahden Raunioille perustettu. Salon Vilpas puolestaan jo perinteikäs koripalloseura ilman muuta, näin voi sanoa. Leolehtä Järvisen johdolla aikanaan 70-luvulla koripallotouhua Salossa käynnisteltiin. Nyt on Naadasta korin alla ja Askerike. Brandon Meyer jää pyörimään sinne kuin hyrrä. Erinomainen tuplaus Vilppalta ja näin Askerike ja pallo punaisille. Tyypillistä Riku Lainetta, aggressiivinen pelaaja. Pistää niin sanotusti kroppaa likoon joka tilanteessa. Erike Harju sisään. Nenonen vastaa Vakslaks. Nenonen ottaa vaikea heiton, joka kuitenkin osuu. Vakslaks. Meyer pyörähtää hienosti siinä Koivistosta ohi ja erinomaisesti seuraa Wayne McCullough, joka nostaa 2 pistettä. Hän on hyvä levypallopelaaja reilun 6 levypallon keskiarvolla. Koiviston syöttö selän takaa ei löydä Nenosta. Ja Vakslaks heittää. Vakslaks rautoihin. Saako vielä levypallon? Ei saa, sen saa Parks, joka ajaa loppuun asti ja nostaa helpot 2 pistettä. 15 sekuntia neljännestä jäljellä ja niin vain on kotijoukkue karannut jo 12 pisteen johtoon 25-13. DeAndre Parks on ollut ilmiliekeissä 11 pinnaa. Teemu Rannikko, joukkueen kapteeni, löi alkutahdit. Tuo Hela Wayne McCulloughin heitto hädin tuskin päätyi levyyn ja näin. Ensimmäinen 10 pelattu ja Salohallissa mennään tansseja kotijoukkueen tahdittamana 25-13. Vajakallisena rikkaaseen ja muuta Saloon. Lue lisää saloon.fi.
Vilvas oli myös selvästi niskan päällä levypallopelaamisessa 14-7. Jos oikein katson, tarkistetaan tuo vielä, ettei tule puhuttua palturia. Kyllä, 14-7 levypallot kotijoukkueelle. Pearson, erittäin hyvä puolustus Mikko Koivistolta. Teemu Rannikko tullut takaisin sisään. Brandon Beal, hyvä leikkaus, oikea-aikainen syöttö ja näin Peel vapaa heitto viivalle. Rannikko, Koivisto, Griffin, Stevens ja Wood vilppalta kentällä, eli avausviisikolla mennään. Ja sama pätee myös Lahti Basketballiin, eli siellä kentällä tällä hetkellä Ahola, Ventoniemi, Pearson, vapaaheittoja heittävä Brandon Peel ja Wayne McCullough. Ero 10. Lahti ottaa ylhäältä. Samalla kun Rannikko siinä toi palloa ylös, hän myös signaloi muulle miehitykselle, että mikä hyökkäyspäin peli pelataan. Koivisto, Wood, Griffin, kolmonen, LaDarian Griffin, 6/10, 3 pisteen heitot kotijoukkueella. Ero 13. McCullough röyhkeä ajo päädyn kautta ja taitava viimeistely Wayne McCullough. McCullough pelannut ennen Suomeen tuloaan 2 kautta Kanadan pääsarjassa. Rannikko vastaan Ahola. Stevens sisään Wood vastaan Ventoniemi. Nyt on isot miehet vastakkain. Woodin tuollainen liike, nopea pyörähdys. Mutta työntöheitto ei tälläkään kertaa tuo toivottua tulosta. Ja sinne pelataan sisään. Haastetaan Woodia. Ventoniemi ei onnistu viimeistelyssään. Wood levypallossa. Koivisto ottaa kolmosen. Siellä on levypallovoimaa. Ja kuinka siinä käy? Käy niin, että pallo pysyy punaisilla. Ari Malkamäki näyttää, että Henri Ventoniemen käsistä pallo kentältä ulos. Ja näin Salon vilppaan sisään heitto. Griffin. Joko osuu? No nyt osuu. Peruspeli. Screenin takaa tuosta tiesi Poikola. Lahti-valmentaja oli huolissaan. Totesi, että Teemu Rannikon palloskriinin pelaaminen. Mikko Koivisto screenin takaa suoraan 3 pisteen heittoon. Ja 1-1 vastaan Jeremiah Woodia vastaan korinalla paini. Siinä olivat ne Lahti Basketballin kulmakivet ja toistaiseksi nuo kaksintaistelut ovat kyllä nähdäkseni kääntyneet kotijoukkueen eduksi. Mikko Koivisto tällä kaudella 8 3 pisteen heittoa per ottelu. Tässä 1 tähän ja osumatarkkuus 40%, mikä on jäätävän kova. Koko uran 3 pisteen heittotarkkuusprosentti hänellä 41. Kohta 150 maaottelun mies Mikko Koivisto. I will come back. Now you get a sprint. Stay on that high side, you can slip it. On mielenkiintoista, että Rannikko osallistuu yleensä aina vilppaan aikalisillä myös keskusteluun siitä, että miten mennään, mitä seuraavaksi tehdään. 8,5 minuuttia toista neljännestä jäljellä, kotijoukkueen johto 14 pistettä. Pearson pallon kanssa. Pelasi Texas Statein yliopistossa ja seniorina takoi kovat tehot, 19 pinnaa, lähes 6 levypalloa ottelua kohden. Tämä Lahti Basketballin numero 88. McCullough sisään.
Syöttö on kuitenkin huono, se osuu suoraan Pearsonien jalkoihin. Takkuisaa on Lahden puolen kentän hyökkäyspelaaminen. Siitä kertoo sekin, että 12 minuuttiin joukkue on tehnyt vain 17 pinnaa, eikä se ole päässyt juoksemaan nopeita hyökkäyksiä sillä tavalla kuin mitä menestys edellyttäisi. Koivisto jälleen, vastassa McCullough. Koivisto ajaa loppuun asti. Tällä kertaa levypallo jää Brandon Peelin hyppysiin. Hän on hyvä levypallopelaaja 8 irtopallon keskiarvolla. Ventoniemi pystyy pelaamaan pallon vielä Aholalle, mutta heitto on luokaton ja näin tulee vilpas. Stevens ajaa loppuun asti. Brandon Peel rikkoo. Miles Stevens 2 vapaa heitto. Anteeksi, 1 vapaa heitto. 1 bonus vapaa heitto. Brandon Peel kuorittiin siinä kyllä tehokkaasti. Miles Stevens nosti 2 pinnaa ja vielä bonus vapaa heitto päälle. Se ei kuitenkaan osu. Ville Karvonen 22 tullut Lahti Basketballilta kentälle. Peel vastaan Griffin. Muistetaan tuo Griffinin syliväli. Hän on erinomainen heiton torjua. Ja niin siinä käy, että Henri Ventoniemen 50 numeron tossu on pelikentän ulkopuolella ja vilppaan pallolla jatketaan. Todella takkuista on Lahti Basketballin hyökkäyspelaaminen ja tiedän sen kokemuksesta, että studiotiimi purkaa kyllä tuon atomeiksi ottelun pitkällä tauolla, että mistä kyse. Wood vastaa Ventoniemi. Griffin. Hyökkäysaika umpeutuu. Hyvä puolustus tällä kertaa Lahti Basketballilta. Karvonen. Ei osu vieläkään. Ei osu Lahti 3 pisteen heittoyrityksissään. Ei sitten millään. Stevens röyhkeästi päätyyn asti ja nostaa 2 pinnaa lisää. Ja tämä alkaa olla jo melkoista näytöstä. 35-17 ja siihen hyökkääjän virhe. Teemu Rannikko tällä kertaa ei säästele itseään. Ville Karvonen ajautui siinä umpikujaan, törmää Rannikkoon, hyökkäjän virhe ja pallo vilppaalle. Nenonen. Tuo 3 pisteen heittoyritys ja lyhyeksi. Rannikko ottaa kuitenkin irtopallon, tarjoilee sen Koivistolle. Nenonen seuraa, Stevens seuraa ja Vilpas taistelee, mutta niin taistelee myös Lahti Basketball. Levypallon pelaamisessa kyllä tällä hetkellä on selkeä ero ja etu Salon Vilppaan eduksi. Brandon Meyer numero 10 vaihdosta sisään ja saman tien laittamaan palloa peliin Lahti Basketballilta. Minnesota Duluth, yliopiston kasvatti, pikkukoulu, mutta oli kyllä seniorikaudella hurjat tehot tällä miehellä. 24 pinnaa, lähes 10 levypalloa. Se vaan kertoo siitä, että minkälaisia pelimiehiä tuolta Pohjois-Amerikan NCAA:n yliopiston myllystä vuosittain tulee satoja pelimiehiä markkinoille. Koivisto.
hiukan alas, jäi tuo rannikon syöttö, siitä ei päässyt suoraan heittämään Griffin. Meyeria vastaan, Meyer puolustaa hyvin ja pystyy tökkäämään pallon Pearsonille. Pearson, kolmonen jälleen ohi ja sitten Lahden pelaajat sutivat sen 2 tuumin päädystä ulos. Ja tätä koivistoa jatkaa Rannikko ja tänä palaa Junior ja Ato Kivimäki ja DeAndre Parks Jr. takaisin kentälle. Hiukan jää kyllä pallo sitten aina seisomaan, kun se Parksin käsiin päätyy. Hyökkäyspää levypallo vahva sellainen Griffiniltä. Nenonen ja toinen perättäinen hyökkäyspää levypallo Griffin Parks. Kun riittävän monta kertaa pääsee yrittämään, niin niinhän siinä käy. Ja sitten vielä Ville Karvonen rikkoo. Juho Nenonen painii korin alla niin kuin vain hän kykenee painimaan. Eli näitä uusia yrityksiä, kun Vilpas saa yksi toisensa jälkeen, niin kyllä aika tyhjäksi jää suoraan sanoen Lahti Basketballin käsi tällä hetkellä tässä pelipöydässä. Rikulainen niin ikään kentälle. Siinä keskellä numero 21 ja Elias Eerikinharju Kivimäki. Eerikinharju. Hukkaako pallon? Nenonen. Käyttää siinä rajusti kroppaansa, pystyy luomaan itselleen sen verran tilaa, että nostaa 2 pinnaa. Johto 20. Meyer lopultakin. Lahti Basketball osuu bonusviivan takaa. Brandon Meyer. Kaksi kautta 12 3 pisteen heitot tällä hetkellä vierasjoukkueella. Kivimäki tuollainen hidastettu ajo korille ja pystyy sillä vastuttamaan Brandon Meyeria. Hyvä henkilökohtainen ratkaisu Kivimäeltä, joka satuttaa nyt nilkkaansa. Pitelee nilkkaa tai tuota säären alaosaa ja on todella tuskaisen näköinen. Tilanteesta 2 pistettä. Lahti Basketball. Ville Karvonen. Näyttää siltä, että vamma on aika paha. Kivimäki ei pysty lainkaan, kuten näette, tuota oikeaa jalkaansa varaamaan. No ei pysty, kyllä tekee kipeää. Huonolta näyttää nyt hänen kohdaltaan tuo tilanne. Jäitä toki. Se saattaa tuoda hetken helpotuksen, mutta jos sieltä jotain rikki menee, niin sitten tilanne on tietysti ihan toisenlainen. 3.40 toista neljännestä jäljellä. Kotijoukkueen johto 17, kun Miles Stevens astelee vapaaheittoviivalle. Riki Vakslaks rikko. Se on hänen 3. henkilökohtainen virheensä ja samalla Lahti Basketballin joukkuevirheet täynnä. Pieti Poikola ottaa tässä kohtaa aika lisää. Our fireman Juho, see if Miles can break it. Mäkäläinen is here. It's 2-on-1 every time. Yep. It's 2-on-1 every time. But that's the big thing. It's on this line that if screen is here, then there is no space. All right. Extra free throws to pick up full court mastermind. All right, come on in. Levypallot kotijoukkueelle tällä hetkellä 24-12.
7 hyökkäyspää levypalloa vilppaallo jo tällä hetkellä. Vapaaheitolla jatketaan. Miles Stevens vapaaheitto viivalla. Ennen Suomeen tuloaan pelasi paitsi jo mainitussa Princetonin yliopistossa myös Saksan kakkostasolla Pro B-liigassa. Erinomainen puolustuspään pelaaja. Vapaaheitot eivät kuitenkaan tällä kertaa suju ja McCullough taistelee levypallon Lahdelle. Pearson. Mäkäläinen. Nenonen rikkoo. Siinä on sellainen taistelupari, että siinä kyllä kipunoi. Juho Nenonen. No, kuoleva joutsen, siltähän tuossa näyttää. Kontaktihan siinä oli ilman muuta, ei siinä mitään. Käsi kävi siellä. Leuan kärjessä, peli saa kuitenkin jatkua. Meyer vastaa Riku Laine. Meyer, kova kori. Lahti kaventaa eron 16, 39-23. Kyllä siinä niin selkeä ero tuossa hyökkäyspelaamisessa on silloin, kun pallo on Teemu Rannikon hyppysissä ja kun vertaa DeAndre Parksiin. Tekin magneetin lailla. Sitten EU-virhe, tuleeko se? Katsotaan nyt, mitä Ville Selkeä tuossa päättää. Siellä tuo kaksikko, josta jo aikaisemmin mainitsin, eli Juho Nenonen ja Vesa Mäkäläinen. EU-virhe Mäkäläiselle. Selkeä katsoi, että Mäkäläinen tuossa näytteli tilanteessa, ylireagoi. Ja kieltämättä kyllä se hiukan siltä näyttikin, jos nyt oikein tuon tilanteen tulkitsen. Katsotaan, mitä siinä tapahtuu aikaisemmin. Nenonen ottaa hiukan siinä käsipuolesta kiinni ja sen jälkeen mies on pitkin pituuttaan kontaktin jälkeen. Ja nyt sitten EU-virhe Juho Nenoselle ja Sami Toiviainen käy todella kuumana. Vaatii selitystä. Vapaaheitto sisään ja sitten mennään heittämään EU-heittoja toiseen päätyyn. Ville Mäkäläinen saa vuoron yrittää. Vesa Mäkäläinen saa vuoron yrittää. Ville velipoika, hänen komea peliuransa, sehän on jo päätöksessään. Ja sitten jatketaan Lahden sisään heitolla. 2.52. Eli kellossa aikaa. Salohallin iso tulostaulun kello näköjään on 2 sekuntia ikään kuin eri ajassa tällä hetkellä kuin mikä meidän ruudussa näkyvä kello, mutta vajaat 3 minuuttia. Siis tilanne on kuitenkin se, minkä toi ruutu kertoo. McCullough lähtee hajamaan. Pallo Riku Laineen tossun kärjestä, päädystä ulos. Pallo ei ollut vilppaa hallussa. Hyökkäysaikaa jäljellä näin ollen 1,7 sekuntia. Katsotaan, saako vielä heiton aikaiseksi. Vakslak oli pakko heittää. Ja tuo heitto ei lähtenyt ennen kuin hyökkäysaika umpeutui. Ja vaikka pallo jäikin vilppaalle levypallossa, niin sivurajalta jatketaan. Hetken liian pitkään kesti Ricky Vakslaksin heitto. Vakslaks vaihtopenkin puolelle. Hänhän tuli Helsinki Seagullsista vaihtoja Lahteen. Varmasti yksi syy oli se, että luvassa oli enemmän peliaikaa ja sitä on tullut kieltämättä enemmän. 18 minuuttia ottelua kohden. Harks. Erikin Harju.
Ja jälleen hyökkäyspää levypallo Vilppaalle. Parks ottaa kolmosen. Tällä kertaa levypallo jää Meyerille. Mutta pääseekö Lahti nytkään juoksemaan? Pearson työntää nopeasti etukentälle. Euro steppailee, heittää ohi ja on sitten 2 miehen puristuksessa. Ei löydy väylää. Todella sekaisin on nyt Lahti basketballin hyökkäyspeli. 3 sekuntia hyökkäysaikaa jäljellä. McCullough pakotettu heitto. Mäkäläinen seuraa, heittää ohi. Ja Eerikin Harju rikkoo tilanteessa. Vesa Mäkäläiseltä vahvaa levypallo pelaamista ja hän nyt vapaaheitto viivalle. Eerikin Harjun ensimmäinen virhe, 4. joukkuevirhe. Vesa Mäkäläinen, 34-vuotias, yli 400 pääsarjaottelun pelaaja, piipahti kauden verran Ruotsin puolellakin, muistankohan oikein Plania Basketissa. 2-kertainen Suomen mestari ja tosiaankin 4-kertainen vuoden puolustuspelaaja. Ei kyllä anna milliäkään periksi, on sen verran kova luu. Siellä on Rannikko ja Parks yhtä aikaa kentällä. Rannikko screenin takaa ja häntä Aleksanteri Ahola puolustaa. Aholalle on annettu erityistehtävä tähän otteluun. Ja sitten hyökkääjän virhe. Tuskin kukaan yllättyy, kun todetaan, että Juhonen on väärä screeni. Ja se on hänelle sitten jo 3. henkilökohtainen virhe. Ja näin mies saman tien vaihtopenkin puolelle, kun toista neljännestä on jäljellä 1,5 minuuttia. Pomputteluksi menee ja sitten ajellaan 1-1 vastaan ja koitetaan jotain epätoivoista. Ja näin siinä käy, että hyökkäysaika umpeutuu jälleen. Vilpas tällä kertaa ottaa aika lisää. Lahti Basketballiltahan on tästä ottelusta sivussa Erik Sajantila, joka tuli kesken kaiken Helsinki Basketball Academista Lahteen. Takapelaaja, kookas sellainen. Isä Martti aikanaan yli 100 maaottelun mies. Olisiko Sajantilasta sitten ollut apua tuohon pelin rakenteluun? Kenties, koska tällä hetkellä se on kyllä tuollaista pakottamista. Okei, siinä hyökkäyspään levypallo, hyvä niin, mutta sellaista jouhevaa jatkuvuutta tuossa tai hitaissa hyökkäyksissä, puolenkentän hyökkäyksissä ei Lahti Basketballilla mielestäni ole. If they go man to man, it's 3 down. Hey, when we play that onside, it's not against Mäkäläinen. It's not against Mäkäläinen, it's against Luukkonen, the long side. Not against number 3. It has to be against number 7. Minuutti 10 sekuntia. Taukoon aikaa. Ilpas plus 13. Ja sama taistelupari, Rannikko vastaan Ahola. Parks vastaan Pearson. Griffin tarjoaa screeniä. Stevens ja Mäkäläinen rikkoo tilanteessa. Joukkueen virheet ovat täynnä. Miles, Stevens, 2 vapaa heittoa. Mäkäläisen toinen henkilökohtainen virhe. Lahti vaihtaa samalla. Emil Luukkonen vaihtopenkin puolelle ja Wayne McCullough kentälle. Cullough tehnyt tässä ottelussa toistaiseksi vasta 4 pistettä, kun piste keskiarvo runkosarjassa oli 18.
Stevens upottaa vapaaheitot. Ero jälleen 15. Vajaa minuutti ottelun toista neljännestä jäljellä ja sen jälkeen sitten pitkälle tauolle, jonka aikana analyysiä studion puolelta. Tällä kertaa Pearson haastaa hyvin ja astelee vapaaheitto viivalle. DeAndre Parks Jr. Hän rikkoo virhe vasta ensimmäinen. Parks toistaiseksi ottelun pistekunkku 11 pisteellään. Pearsonilla ennen vapaaheittoja koossa 7, nyt 8. Tuli tosiaankin Ranskan Pro A-liigan, Ranskan pääliigan Rouenin joukkueesta Korisliigaan ja Lahteen. Molemmat vapaaheitot onnistuu. Ero 13. Parks löytää lopulta Stevensin, joka onnistuu aika kovassa 2 pisteen korissa suoraan kuljetuksesta mies korkeuksiin ja pallo niin sanotusti sukkana sisään. Viimeinen hyökkäys Lahti Basketball. Jaksoa jäljellä pari sekuntia. Pearson torjuntaa vastaan. Onnistuu tuossa korin teossa. Onnistuu. Ja saa vielä bonus vapaaheiton päälle. Tärkeä onnistuminen vierasjoukkueen näkökulmasta. Viime sekunnin onnistunut suoritus Nigel Pearson. Eli Noli voisi kuuluttaa, että kaikille tulee selväksi, niin ei voi olla 0-0 kello, kun meillä on virhe. Tilanteessa virhe ja kellossa nyt tällöin voi olla 0-0 videolta tuo virhetekoa. Ja sitten katsellaan vielä videotarkistus siitä, että ymmärtääkseni siitä, että lähtikö heitto riittävän ajoissa vai ei. Kyllä lähti. Tämän kuvan perusteella valot syttyivät sen jälkeen, kun pallo oli ilmassa ja peliaikaa 0,8 sekuntia, kun Nigel Pearson astelee heittämään vielä yhtä vapaaheittoa. Heidi Poikola ottaa vielä taktisen vaihdon. Henri Ventoniemi kentälle. Vääntämään vielä mahdollisesta hyökkäyspään levypallosta, jos suoraan pääsisi tippaamaan mahdollisen ohiheiton, niin sen ehkä ehtisi vielä tehdä peliajan puitteissa. Sitä ei tule. Ja Vilpas ottaa vielä aika lisän. No eipä siinä. Kun sellainen on käytettävissä, niin mikäpä siinä. Ja mielenkiintoista nähdä, mitä sitten Sami Toiviainen ja kumppanit juonivat tähän aivan toisen neljänneksen loppuhetkille. Pistemiehiä Nigel Pearson 12. Hänellä ei muuten virheitä lainkaan. 11 pisteen miehiä Vilppaalta DeAndre Parks Jr. ja Miles Stevens. Teemu Rannikko, joka sai virheen tuossa edellisessä tilanteessa. Se on Rannikon toinen virhe. Hänellä pisteitä 6 ja syntyivät ottelun ensimmäisen minuutin aikana. Ja sitten nähdään. No. Kun tuolta omasta päädystä liikkeelle lähdetään, niin jonkinlainen toivotaan ratkaisu siinä voisi rakentaa, mutta tuskin siinä nyt sellaiseen lähdetään. Ei.
Pelataan kymmenykset pois näin. Täällä Salohallissa pitkälle tauolle lähdetään lukemissa. Kotijoukkue Salon Vilpas Vikings 44, Lahti Basketball 32. Jäätävät analyysit siitä, että miten tämä kamppailu on tähän mennessä edennyt. Ja kyllähän tuo 3 pisteen heittopeli, se on yksi sellainen, joskin sekin Vilppaalla sitten loppua kohden hiukan jäätyi, kuitenkin 7/19, kun Lahdella 1/12, jos nyt oikein tässä tihrustan. Kyllä. Ja levypalloissa kotijoukkue vahvasti niskan päällä, peräti 9 hyökkäyspään levypalloa. Juttelin muuten tuossa tauolla Tovin Teemu Rannikon isän eli Jarin kanssa, Rönä Rannikon kanssa, Suomen mestari keväältä 82 Turun NMK-riveissä, ja hän oli sitä mieltä, että tästä voi tulla vielä nihkeä iltapäivä puhde kotijoukkueelle, jos Lahti vähänkään saa heittopeliään kulkemaan, ja onhan se tietysti niin, 12 pinnaa, no 3 pistettä aivan siihen jakson loppusekunnille, toisen jakson loppusekunnille, on varmasti sellainen tietynlainen piristys. Ruiske Sami Toiviainen, mestarivalmentaja, 2 vuoden valmentajaksi valittu, toinen tuli KTP:n coachina keväällä 2013, Pieti Poikola, 3 mestaruutta ja 3 vuoden valmentaja valintaa. Ja sama tanssi jatkuu. Aleksanteri Ahola kuin ilmato Teemu Rannikon kyljessä kiinni. Koivisto screenin takaa. Ajaa, heittää, nostaa 2 pinnaa. Wayne McCullough rikkoo tuossa tilanteessa. McCullough puolusti kyllä hyvin tuo screenin. Siinä ei Koivisto pystynyt. Siinä haettiin sitä ihan Vilppaan peruspeliä screenin takaa. Siitä Jeremiah Wood tekee Ladonovon kokoisen screenin, mutta siitä huolimatta Koivisto ei pääse heittämään. Ajaa kuitenkin röyhkeästi ja nostaa 2 pistettä. McCullough rikkoo. Vahva alku Vilppaalle tähän 3. neljännekseen. Koivisto on myös mielestäni hiukan aliarvostettu. Puolustajat meni siinä screenin ali. Vilpas ei kuitenkaan vaihda, eikä vaihda tässäkään tilanteessa. Peel oli hetken vapaana, mutta syöttö jäi uupumaan. McCullough. Hänellä vastassa isompi ja hitaampi Wood. McCullough. Peel. Aivan viime hetken ratkaisu summerisoidessa pallo koriin. Se ei ollut mikään varsinainen taidon näyte, mutta kaikki lasketaan. Rannikko. Nyt on Wood vapaana. Siinä Ventoniemi pelaa itsensä tilanteesta ulos. Ja hän odotti screeniä ja lähti siinä jo vähän ikään kuin auttamaan. Wood reagoi tilanteeseen erinomaisesti ja kuinka ollakaan Teemu Rannikon syöttö löysi korille rullaavan Woodin. Hetkittäin tuntuu siltä, että Lahden hyökkäyspelissä ei ole oikein mitään tolkkua, mutta levypallopelaamisessa tällä hetkellä on. Nyt on Peel täysin vapaana ja hän pystyy hyödyntämään tuon tilanteen. Brandon Peel, Englannin mestari London Lionsin riveissä. Koripallo leijona. Rannikko vapautuu hetkeksi ja se tarkoittaa sitä, että 3 pisteen heitto on ilmojen teillä, mutta se päätyy levypallon myötä Ventoniemelle. Sen jälkeen Peel. Rannikko ei aivan tuohon palloon yllä ja nyt sitten Lahtea parhaimmillaan. Ensin 3 nurkasta Brandon Peel ja sen jälkeen yhdellä nopealla avaavalla syötöllä helpot 2 pinnaa. Wood vastaa Ventoniemi. Koivistolta loistava leikkaus. Pearson nukahtaa täysin. Mikko Koivisto kasvattaa kotijoukkueen johdon jälleen 12. Peel. Nyt on ahdasta.
eturautaan ja Griffin pitkine käsineen levypallossa. Stevens ajaa loppuun asti, häntä rikotaan, Pearson ei ole uskoa tuota vihellystä. Ville Selkeä on kuitenkin selkeämerkeissä määrätietoinen, pilli soi ja näin. Kotijoukkueelle Miles Stevensille 2 vapaa heittoa. Ehkä siinä pieni kontakti oli vaikea tuosta kuvakulmasta arvioida. Miles Stevens. Tosiaankin Ivy Leaguean koulu, Princeton. Tosi kova akateeminen opinahjo. Yliopistojen maailmanlistalla top 20, kun puhutaan akateemisista arvoista. Harvard, Yale, Brown, mitä niitä onkaan, Columbia, 8 Ivy Leaguean koulua kaikkiaan. Se on kova meritti. Ja tuo yliopistopolku, sehän on siinä muuten hyökkäjän virhe Ventoniemelle. Carolina Anderson näyttää, että siinä yläkroppaa käytettiin liikaa. Niin, jos miettii tuota yliopistopolkua ja ihan hiukan mennään irti tästä ottelusta, niin onhan se melkoinen pääoma, että urheilemalla, vaikkapa koripalloa pelaamalla, saat stipendin kouluun, jonka lukukausimaksu on noin $60,000. Ja jos kouluhommat hoidat, niin sen jälkeen 4 vuoden jälkeen on plakkarissa mahdollisesti ammattilaisura koripalloilijana ja vähintäänkin todella arvokas tutkinto takataskussa. Noniin, Teemu Rannikko odotti virhettä Ville Karvoselta. Karvonen kuitenkin vältti tuon. McCullough. Ja haastaa ja hankkii itselleen ja joukkueelleen 2 vapaa heittoa. Ero 13. Eikä siinä pieni kontakti oli. Tuollainen in and out harhautus sen jälkeen. Joku olisi voinut nähdä sen niinkin, että McCullough menetti siinä tasapainonsa. Kaatui omia aikojaan. Onneksi kentällä on 3 tuomaria, jotka näitä ratkaisuja tekevät. McCullough, ensimmäinen vapaa heitto sisään. Toinen myös. Ja nyt sitten Ville Karvonen. Teemu Rannikon kyljessä kiinni. Karvonen. Ville Karvonen 4. henkilökohtainen virhe. Hän on ollut tänään suoraan sanoen odotuksiin nähden hiukan vaisu, mutta Lahden rosteri kyllä tuolla laituriosastolla on, jos nyt Karvonen laituriksi lasketaan, 2-3 paikan pelaaja, niin se on aika laaja. Nyt Ricky Vaaksalaks, Koivisto, nämähän kyllä käyttää, mutta tällä kertaa ohi McCullough levypallossa ja nyt työntää Lahti nopeasti etukentälle. Siellä on Ventoniemi korin alla, mutta Vilpas pääsee katkoon, Rannikko. Hieno viimeistely McCulloughin ja Pearsonin käsiviidakon läpi. Näin, Koivistolla koossa 10 pinnaa. Pearson, Peel. Häyttää hyökkäystä, levypallon heittää ohi ja lopulta Griffin hakee pallon ja pystyy pelaamaan sen Stevensille. Hän tulee Vilpas nopeasti etukentälle. Koivisto, saman tien 3 ilmaan! Ja se on silkkaa nailonia! Mikko Koivisto, ilo tulittaa kotijoukkueen 16 pisteen johtoon. 57-41. Kaksinkertainen Suomen mestari Loimaan Bisonien riveissä. Ja kuten todettua, Salon Vilpas metsästää edelleen seurahistorian ensimmäistä Suomen mestaruuttaan. Mikko käy nyt haistelemassa myös hiukan kansainvälisiä tuulia Turkin ja Saksan liigoissa. Ja toki sitten tärkeä palanen edelleen, ja miksei olisi, susijengiä, joka raivasi tiensä muutama viikko sitten komeasti 5. kerran peräkkäin koripalloilun Euroopan mestaruuskisoihin, jotka pelataan syksyllä 2022. Koivistolla myös takataskussa tuore jatkosopimus Vilppaan kanssa, muistaakseni muotoa 2+1 vuotta.
Mitä Taivaalla on edessä? Tässäkin ottelussa vielä Taivalta riittää, mutta päätyyn asti jos mennään Korisliigan pudotuspeleissä, niin silloin mestari on selvillä 29. päivä huhtikuuta. Aatu Kivimäki, Ilkka jäissä niin sanotusti. Kävi vielä vähän kokeilemassa, mutta ei jalka kestänyt. Se on menetys ehdottomasti. Kivimäki on pelannut vahvan kauden, on kantanut paljon vastuuta, varsinkin silloin sen pitkän ajan, kun Rannikko oli oman loukkaantumisen takia sivussa. No niin, ei minun keittiöön tulla! Näin ilmoittaa LaDarian Griffin ja Rannikko puolestaan vastapäädyssä. No niin, vähän vanhaa Teemua. Jos ei osu kaukaa, niin ajetaan sitten sisään. Ja ero jälleen nyt 18. Olipa komea torjunta Griffiniltä. Nyt Peel hänen nenänsä edestä, mutta ei. Ja Wood ryhtyi miesten töihin. Oli kyllä määrätietoinen puolustuspää levypallo. On iso äijä. 6 kautta Argentiinan kivikovassa pääsarjassa Jeremiah Wood. Tosin ei ole tässä ottelussa päässyt vielä loistamaan. On tehnyt vain 2 pinnaa. Rannikko. Vastaan Peel. Koivisto oli pakko heittää. Ja hyökkäysaika ehti umpeutua ennen tuota heittoa. Vähemmän koripalloa seuraaville kerrottakoon, että tuo hyökkäysaika on siis 24 sekuntia. Paitsi sitten jos otetaan hyökkäyspäässä levypallo, niin sen jälkeen hyökkäysaikaa annetaan 14 sekuntia. Joskus aikanaan se oli 30 ja yliopistokoripalloilussa ainakin joskus aikanaan hyökkäysaikaa ei ollut lainkaan. Silloin saattoi vaikka 3 minuuttia pyörittää kuvioita, jos sillä tuntuu. Nyt Henri Ventoniemestä tuntuu siltä, että lyödään palloa alaspäin koriin. Näin. Mielenkiintoinen kaveri Henri Ventoniemi, vähän niin kuin vanhemmalla iällä, mittarissa taitaa olla 25 vuotta ja on nyt noussut uudelle tasolle ehdottomasti. Hyvä kausi on viime talvena Korihaiden riveissä, mutta nyt vielä isommassa roolissa. Iso mies 207 liikkuu hyvin, heittää hyvin. Lahdella joukkueen virheet täynnä jo. Kun vielä 4,5 minuuttia jaksoa jäljellä, Miles Stevens vapaaheittoviivalla. Anna vain 64% vapaaheittäjä. Jos ajatellaan, että 80 olisi sellainen hyvän raja. Teemu Rannikko muuten, joka tosin ei ole pelannut kuin 6 kamppailua tällä kaudella, niin ei ole kauden aikana heittänyt vapaaheittoa vielä kertaakaan ohi tässäkin ottelussa 3/3. McCullough kävi korkealla hyökkäyspää levypallotaistossa. McCullough, Ventoniemi leikkasi korille, rullasi korille, mutta McCullough ei tuota nähnyt. Siinä jäi ilmainen 2 kyllä saamatta. Nyt oli pakko heittää ja näin myös Nigel Pearson tekee ja osuu ero 14. DeAndre Parks. Riku Laine tullut kentälle. Kaarina Nurabasketin kasvatti. Duunariosaston, haalariosaston kavereita. Vähän samasta muotista kuin Juho Nenonen. Parks peruttaa Pearsonia vastaan. Ei onnistu. Ventoniemi sulkee erittäin hyvin siinä Woodin tuossa levypallotaistelussa. Pearson. Ricky Vaslaks rikkoo tuossa tilanteessa, se on jo hänelle 4. virhe, eli Vaslaks Karvonen tällä hetkellä Lahti Basketballin pelaajista 4. virheessä. Ja koska pallo ei ollut kummankaan joukkueen hallussa ja joukkueen virhe täynnä, niin näin Jeremiah Wood vapaaheitto viivalle. Tuskaistaan korinteko kuitenkin tälle isolle miehelle tänään ollut.
Siinä mielessä Lahti on onnistunut ihan hyvin tukkimaan tuota omaa korinalustaansa. Juho Nenonen takaisin kentälle. Siinä Nenonen vilahti kuvissa, tosiaankin kaksinkertainen Suomen mestari Espoon Hongan riveissä, ja siellä on kovaa taistelua nyt sitten Pentoniemi vastaan Nenonen. Noin, kroppaa vastaan. Jos joku sanoo, että koripallo ei ole kontaktilaji, niin ei ymmärrä tästä lajista yhtään mitään. Nenoselle virhe. 4. henkilökohtainen virhe, Nenonen. Ilpas vaihtaa Miles Stevens penkille, Mikko Koivisto sisään. Koivisto on ollut liekeissä tällä neljänneksellä ja näin vastuuta tulee. Hyvää reagointia luonnollisesti päävalmentaja Sami Toiviaiselta. Ja vahvaa reagointia korin alla. Nigel Pearson väkisin nostaa 2 pistettä. Hänellä koossa nyt 17. Hän on kentän korikunkku. Sikäli kun nuo henkilökohtaiset tilastot nyt niin kovin tärkeitä ovat. Joillekin ne saattavat olla. Pearson on ollut kova vahvistus Lahdelle, keskiarvo 21 ottelua kohden. Ja kun hän on ollut kentällä, on Lahti ollut lähes 11 pinnaa vastustajaa parempi. Se on tietysti hyvin mielenkiintoinen statistiikka, kun muilla se on koko lailla miinuksen puolella. Lahtihan on, otetaan tämä ensin. Koivisto osuu! Pari kuntia kierrosta renkaan sisällä ja kolkki pohjaan. 6-4-4-9. Niin Lahtihan on hyvä vierasjoukkue. 11 vieraspeliä runkosarjassa, kun lyhennetty runkosarja pelattiin ja niissä 6 voittoa. Pentoniemi, kyllä. Ison miehen tyylikäs post-liike korin läheisyydessä. Ilmeettömästi upottaa vasemmalla kädellään 2 pinnaa. Ja tästä ottelu vielä voi tulla. Parks. Nenonen ei saa palloa kunnolla haltuunsa. Lähteekö haastamaan? Kaatuva 2 pisteen heitto. Mielestäni heikko ratkaisu Nenoselta. Näin tulee Lahti. Sisään Pentoniemelle jälleen. Ja Pentoniemi onnistuu jälleen. Nyt kyllä Pentoniemi vie Nenosta. On vienyt 3 peräkkäisessä hyökkäyksessä jo. Ja nuo näin ollen Lahden 11 pisteen päähän. Koivisto screenin takaa. Toinen tuplaskriini siihen vielä. Koivisto katsoo. Pelaa sisään. Nenonen ehtiikö tuohon? Ehtii! Eerikin Harju saa pallon. Nenonen on aivan vapaana. Riku Lainelta erinomainen syöttö. Ja Juha Nenonen kiittää ja kuittaa. Pearson käytti mielestäni siinä vapaata kättään ennen tuota virhettä. Otti Eerikin Harjun kainaloonsa, siltä se tänne lehtereille näytti. Tuomarit näkivät toisin ja Pearson on nyt myös liekeissä, hänellä koossa 20. Katsotaan tuossa. No, kyllä. Vasen käsi sinne Lantio Seutuville ja siinä jäi Ahola, Eerikin Harju, jäi, Topo kasvatti, jäi kakkoseksi ja tuon olisi ehkä voinut viheltää tuosta pois. Pearson hetkeksi huilaamaan. Pieti Poikola hyvin maltillisesti rauhassa kentän laidalla. Tietää, että tämä taistelupari on vasta alkamassa. Nyt on mielenkiintoinen tilanne siellä. Jeremiah Woodia puolustaa. Emil Luukkonen on nyt, Lahti vaihtaa. Parks, Vakslaks niiden virheen rasittamana. 4 sekuntia hyökkäysaikaa jäljellä. Ja Luukkonen rikkoo tilanteessa. En ihan tuosta kuvasta nähnyt, oliko sitten 2 kättä kropassa kiinni. Se sen selitys täytyy olla. Se oli kyllä sellainen mismatchi, minkä Vilpas tietysti haluaa käyttää. Nuori ja vielä aika hentoinen Emil Luukkonen vastaan katujyrän kokoinen Jeremiah Wood.
erinomaista puolustusta Erikin Harjulta, mutta siinä tulee kuitenkin potku. Rike. Ja näin pallo Lahdelle. Meyer, Luukkonen vastaan Koivisto. Anteeksi, Karvonen vastaan Koivisto. Ja Karvonen ajaa erinomaisesti. Ville Karvonen. Lähes 2-metrinen takapelaaja. Kypsyi aika pitkään divarissa, mutta on nyt kyllä lunastanut odotuksia tällä kaudella todella komeasti. Parks lähtee ajamaan ja pystyy viimeistelemään. Lahti vaihtaa, Luukkonen huilaamaan ja Brandon Peel kentälle. Jaksoa jäljellä, niin se vaan on nopeasti mennyt, puoli minuuttia. Erittäin hyvä puolustus Elias Erikin Harjulta. McCullough tilanteessa täysin aseeton ja näin viimeinen hyökkäysvuoro. Se jää Vilppaalle, pallo Parksin käsiin. McCullough häntä vastassa. 10 sekuntia aikaa. Wood katsoo, että mitä tehdään. Tarjoaa screeniä, leikkaa sen jälkeen ja sitten hyökkääjän virhe. Nikulainen rikkoo tuossa tilanteessa. 5 sekuntia jaksoa jäljellä. Brandon Meyer, joka tätä sisäheittoa antaa, on ollut aika näkymätön tässä kamppailussa. 4 pinnaa toistaiseksi. Pearson 3, 2, 1. Ajaa loppuun asti, heittää ohi. Haki siinä varmasti myös kontaktia, sitä ei kuitenkaan tällä kertaa tullut. Mies rajusti parketin pintaan, mutta nousee sieltä kuitenkin sitten sen näköisenä, että ei mitään hätää. 3/4 tätä kamppailua pelattu ja kotijoukkue Salo Vilpas johtaa 71-58. Näin vielä pyörivät highlightsit ottelun 3/4. Juhonen Osen 3 oli yksi niistä. Ja tämä Ville Karvosen hieno ajo, viimeistely vasemmalla kädellä. Mutta eroa on kotijoukkueen eduksi. 13 pistettä, 71-58. Parks, Stevens, Wood, Koivisto ja Griffin kotijoukkueelta. McCullough, Pearson, loistava syöttö McCulloughilta. Meyer, Peel ja Karvonen vierasjoukkueen miehitys. Ero 11. Griffin nyt jää kyllä hiukan pallo pyörimään käsiin. Liike lakkaa kokonaan. Miles Stevens. 3 sekuntia hyökkäysaikaa jäljellä. Stevens tulee vahvasti raudalle röyhkeästi ja onnistuu viimeistelyssään. Oli kova kori. Miles Stevens. Hänellä koossa 15. Ja sitten pallo jälleen Vilppaalla.
Koivisto screenin takaa. Nyt oli hurja kolmonen, se lähti sieltä 8 metristä ja vähän jopa epätasapainossa ja sen jälkeen Koivisto rikkoo vastapäädyssä. Se on hänen 3. henkilökohtainen virheensä. Sami Toiviainen reagoi Vilpas-valmentaja nopeasti, ottaa Teemu Rannikon takaisin kentälle. DeAndre Parks taitopenkin puolelle. Ja semmonen tietty hyvä katko Rannikolta. Hän luki tuon tilanteen. McCullough tavoitteli siinä syötöllään Karvosta, mutta Rannikko riistoo. Ja sitten sisään Woodille. Mutta nyt tulee iso käsi, se kuuluu Brandon Peelille. Griffin ottaa vauhdin pois. Kyllä Darian Griffin, hänen toinen virheensä ja 2 nopeaa joukkuevirhettä Vilppaalle. Ero kuitenkin edelleen 13. Kuulette varmasti, mitä mieltä Sami Toiviainen on tuosta vihellyksestä. Hän koki, että Wayne McCullough rikkoo siinä, näin ollen olisi kyse hyökkäjän virheestä. Virhe kuitenkin ennen. No, joo. Kyllä siinä molemmat sitä kontaktia otti ja haki. Wood pääsee riistoon, lähtee itse työntämään etukentälle. Ehkä tuo vapaan kentän kuljetus ei ole Jeremiah Woodin vahvuuksia. Todetaan nyt kauniisti vaikkapa noin. Mies tuli kuin kieltämättä. Höyryjuna puski eteenpäin, mutta harmi vaan, että pallo ei pysynyt tuossa vauhdissa ja matkassa mukana. Ollaan hiukan asemasotavaiheessa. Tilanne edelleen tuo 73-60. McCullough. Kolmonen osuu pitkästä aikaa. Onnistunut 3 pisteen heitto Lahti Basketballilta ja ero 1-20. Lopulta tuo Woodin screeni tulee, Rannikko ottaa kolmosen, heittää ohi McCullough levypallossa. Lahti työntää nopeasti etukentälle, Peel. Kova virhe Rannikolta, joka on kyllä sitä mieltä, että osuin ehdottomasti palloon. Carolina Anderson seisoi aivan vieressä. Hän näkee tilanteen niin, että siitä Rannikolle 3. virhe. Peel vapaa heitto viivalla. Osuu. Ero 9. Ero 8. Ottelua jäljellä 7.45 ja Lahti on nousemassa. Ainakin tällä hetkellä näyttää siltä. Muut vastaa Ventoniemi painii siellä korin alla. Todella rajusti tekevät kaverukset töitä. Miles Stevens vastassa on Brandon Peel. Stevens pyytää screeniä, nyt on Ventoniemi vastassa. Step back 2, takarautaan. Peel kippaa palloa. Ajatuksena tietysti saada se Jeremiah Woodin ulottumattomiin, mutta hänen epäonnekseen, siis Peelin epäonneksi, pallo saman tien kentältä ulos. Ja aikalisän jälkeen jatketaan Salon Vilppaan sisään heitolla. 73-65. And then look at it, no, give the rebound and keep running.
sitten viime hetken ohjeet ja piirustukset tauluun, että mitä tehdään. 7-22, 10 jäljellä Ilpas kolmoset 10/26. Wood, eikä vieläkään tuo työntöheitto sisään. Levypallossa Pearson. Mahdollisuus edelleen purrovat tuota etumatkaa. Ventoniemi oli menettää tasapainonsa. Sen jälkeen pitkä kakkonen. McCullough taistelee hyökkäyspää levypallossa. Häntä rikotaan vilppaan. Joukkuevirheet ovat täynnä. Tästähän muhii mielenkiintoinen keitos. Mikko Koivisto. Hänen 4. henkilökohtainen virheensä. McCullough osuu ensimmäisellä. Ero 7. Miehellä koossa 10. Nigel Pearson on ollut odotetun kova. Pisteitä peräti 23. Pieti Poikola totesi tuossa ottelun alla tästä tuoreimmasta vahvistuksesta Nigel Pearsonista, että hänelle annetaan ja on annettu eri vapauksia. Mutta hänen pitää sitten tuo vastuu kantaa. Nyt kantaa vastuuta Teemu Rannikko, heittää ohi. Wood tulee levypalloon. Ville Karvonen rikkoo tilanteessa. Se on Karvosen 5. henkilökohtainen virhe, eli hänen pelinsä päättyy tähän. 5. virhe, Brandon Meyer takaisin sisään. Parks ampuu. McCullough levypallossa, ero 7. 6,5 minuuttia otteluaikaa jäljellä. Stevens yrittää siinä murtaa tuon screenin, rikkoo samalla. Ja McCullough toistamiseen lyhyen ajan sisällä vapaaheitto viivalle. Vilpas on nyt ollut pitkään tuossa 73 pisteessä. Yhtäkkiä stoppi. Hyökkäyspelaamisessa McCullough heittää ohi. Molemmat ohi. Huono suoritus tuohon kohtaan. Rannikko. Parks katsoo, että on 3 pisteen viivan takana. Wood käy korkealla. Hakee levypallon. Hyvä pallon liikettä nyt Vilppalta. Hetkeksi se pysähtyy. Rannikko haluaa screenin. Saa sen. Löytää Stevensin 3. Ohi. Ja Ventoniemi vahvana levypallossa. Alo nopeasti etukentälle. Meyer heittää kuitenkin alta. Ohi. Oli vaikea ahdistettu heitto. Rannikko lähti jo siinä haastamaan, käyttää Woodin tarjoamaan screenin, sen jälkeen Stevens. Griffin on vapaana, miettii ottaako ei ota, lähtee ajamaan ja väkisin tunkee änkee ja on jopa vähän kankee, mutta onnistuu korinteossa. Vastapäädyssä sitten Peel kuittaa saman tien. Lahtea parhaimmillaan. 5,5 minuuttia otteluaikaa jäljellä. Kotijoukkueen johto, se on kaventunut 7 pisteeseen. Wood oli vähän kankea liikkeissään. 3. Kyllä. LaDarian Griffin. Näin Vilppaalle hetkeksi aikaa hengittää. Ja vielä lisää, kun McCullough ei tällä kertaa 3. osu. Wood vastaa Ventoniemi. Griffin uudestaan 3 pisteen viivaan takaa. Eturautaan Pearson käy todella korkealla. Kaapii tuo levypallon.
Laittaa kuitenkin sitten liinat kiinni, syöttää sisään Ventoniemi. Wood pitää huolen siitä, että ilmaista 2 pistettä tuosta ei synny. Virhe Woodille, se on hänen 3. virheensä. Henri Ventoniemi vapaaheitto viivalle. Joukkueet vaihtavat vilppaalta sisään Nenonen ja Erikinharju, Wood ja Rannikko huiliin. McCullough ansaitusti hetken huiliin, Luukkonen ja Ahola kentälle vierasjoukkueesta. Henri Ventoniemi 2 vapaa heittoa. Hän on vain 50% vapaaheittäjä. Eli tuolla logiikalla tämä seuraava saattaa mennä sisään. Ja näinhän siinä käy. Todennäköisyydet toteutuivat tällä kertaa. Paras 7 pelisysteemillä siis mennään, eli 4 voitolla etenee välierävaiheeseen, kun Griffin näyttää sinne valmentaja Toiviaiselle, että minä pysyn paikallani, tein juuri niin kuin pitääkin. No, virhe joka tapauksessa, Griffinin 3. virhe, Rikulainen kentällä. 4,5 minuuttia otteluaikaa jäljellä. Ahola pyörittämään Lahden peliä, Ventoniemi. Meyer pyytää sisään, Erikinharju rikkoo, joukkueen virheet täynnä. Brandon Meyer 2 vapaa heittoa. Hän on 80% vapaa-heittäjä, eli koko lailla jo vaarallinen mies. Niin sanotusti vapaa heitto viivalta. Elias Erikinharju, hänelle 3. henkilökohtainen virhe. Lahti on nyt tärkeällä hetkellä tuhrinut näitä vapaaheittoja. Nyt toinen kuitenkin sisään ja ero 8. Griffin saman tien takaisin kentälle, Erikinharju, jolle virhe oli siis 3. vaihtopenkin puolelle Parks. Ahola nyt hänen kimpussaan. Hyvässä mielessä kimpussa, puolustaa juuri niin kuin pitääkin. Kova ajo, pallo vilppaalle, Laine ei ota tuota 3, ehkä ihan fiksu liike siihen kohtaan. Hyökkäysaikaa 10, Parks vastaan nuori Luukkonen. Ahola levypallossa, työntää nopeasti etukentälle. Luukkonen oli jo siinä tekemässä latausliikettä. Ventoniemi vastaan Nenonen Luukkoselle sisään. Pystyykö nuori mies nostamaan siitä torjunnan edestä? Pystyy kyllä, mutta ei onnistuneesti. Ja määrätietoinen oli tällä kertaa Griffinin puolustuspään levypallo. 3,5 minuuttia ottelua jäljellä. 78-70. Ahola on kuin takiainen. Parksin kyljessä kiinni. Virhe, Lahti, 30 Aleksanteri Ahola, toinen joukkuevirhe. Vasta toinen joukkueen virhe Vilppaalle, joka vaihtaa McCullough ja Peel kentälle, Luukkonen ja Meyer vaihtoon. Parks vastaa Ventoniemi, lähtee haastamaan isompaa miestään ja käyttää nopeuttaan tuossa tilanteessa hyväksi. Röyhkeä ajo, erinomainen DeAndre Parksilta ja ero jälleen 10. Peel vastaa Laine, Peel hyppystää, mutta ei saa puolustajaa ilmaan. McCullough ajaa loppuun asti ja nostaa 2 pistettä. Ja näyttää siinä sitten samalla kavereille, että otetaan hiukan ylempää, annetaan painetta jo palloa ylös tuodessa. Kello käy aika tiiviiseen tahtiin. 2,5 minuuttia otteluaikaa jäljellä. Kotijoukkueen johto 8. Oli kova kori. Oli todella kova kori. Miles Stevens hyökkäsi siinä raudalle. Henri Ventoniemi oli kaksin käsin edessä, mutta ei pystynyt torjumaan. Peel pyytää palloa sisään. Pearson
ottaa kolmosen ja osuu. Ero 7. Nenonen miettii hetken, ottaa sitten jaha. Kova kontakti. Rikulainen rikkoo tuossa tilanteessa Aleksanteri Aholaa. Siinä oli kova kontakti, se meni ehkä aavistuksen minulta ohi silmien, pahoittelut siitä. No joo, kyllä, kieltämättä ensin Nenosen kolmonen todella kaukaa ja sitten noin. No kyllä siinä Aholakin kevyesti nuriin meni, mutta ei kahta sanaa, virhe ilman muuta Rikulaineelle. Ahola eikä hänkään onnistu ensimmäisessä vapaaheitossaan. Tuleeko niille kallis hinta näille ohi sudituille vapaaheitoille? Ahola toinen sisään. Ero 6. Se on nyt pienimmillään ottelun toisella puoliajalla. Teemu Rannikko takaisin kentälle, samoin Brandon Meyer Lahdelta. Pearson puolustamaan Rannikkoa. Hyökkäysaikaa enää 6 sekuntia. Hyvin Lahti onnistuu nyt puolustuksessaan. Rannikko menettää pallon ja Lahti työntää nopeasti etukentälle. Peel eurosteppailee, mutta heittää ohi. Heittää alta ohi. Rannikolle pallo. Ero edelleen tuo 6. Koivisto niin ikään kokenut kalusto sisällä nyt vilppalta. Rannikko pelaa siinä jo vähän kelloakin. Woods ottaa oman hyökkäyspään levypallonsa. Häntä rikotaan. Ventoniemi rikkoo. 2 vapaaheittoa näyttää Carolina Anderson. Ja näin kun 1-12 ottelua on jäljellä Vilppaalle, Jeremiah Woodille 2 vapaaheittoa tilanteessa, jossa kotijoukkue johtaa ottelua 6 pisteellä. On mennyt hyökkäyspelaaminen kummaltakin joukkueelta takkuiseksi tällä toisella puoliajalla. Ero 3 korin mittainen, 7 pinnaa. Nyt 8 osuu molemmissa. Ja Lahti Basketball, Pieti Poikola ottaa aika lisää. Tässäkin ottelussa puhuttiin lähtöön ammattilaisen valitsevat kilpailua syömään pelaamaan. Tervetuloa Toyota-kaupalle Lasse Jaukoon Saloon. LasseJauko.com. Ja tämä tuottajan sarja jatkuu Antalahdessa. 3. ottelu jälleen sitten kolmostaina Saloon. Ottelurahti on tiivis. Tänään pelataan siis 2 puolivälierä-ottelua. Huomenna sitten seuraavat 2 ja nämä 2 joukkuetta kohtaavat uudestaan sitten ylihuomenna maanantaina Lahden suurhallissa. Ja 4 voitolla tosiaankin etenee aikanaan sitten välierävaiheeseen. Mutta sitä on turha miettiä nyt vielä tässä kohtaa. Nyt katsellaan, että miten tämä kamppailu pelataan päätökseen. Minuutti 12 sekuntia. 40 minuutista jäljellä. Vilmas plus 8. Mikko Varovuomi! Ottela! McCullough screenin takaa, kova kolmonen. Ventoniemi hakee hyökkäyspään levypallon. Meyer yrittää kolmosta eturautaan, hakee itse hyökkäyspään levypallon ja onnistuu viimeistelyssä. Näin Lahti tulee 6 pisteen päähän. Vajaa minuutti otteluaikaa jäljellä. Rannikko. Hienosti tuo pallon ylöstuonti sujuu ja sen jälkeen pelataan jo hiukan kelloa.
Pearson osuu Rannikkoa käteen. Lahden 4. joukkuevirhe. Hyökkäyskelloon, joka oli jo 9 sekunnissa, nyt 5 sekuntia lisää, eli 14. Koivisto floatteri. Ja hyökkäysajan umpeutuessa. Nyt on jo Lahdella kiire. Meyer ottaa kolmosen, on pakko ottaa. Ei osu siinä Koivistolle levypallo. Rannikko ja näin tämä homma alkaa olla taputeltu. Siinä Rannikkoa vielä rikotaan. Joukkueen virheet ovat täynnä. Teemu Rannikolle 2 vapaa heittoa. 11 sekuntia. Ja paikallinen Teemu Rannikko. Teemu Rannikko siis tällä kaudella, toki kovin vajaalla kaudella, upottanut kaikki vapaaheittonsa. Ihan tarkkaa lukumäärää en nyt tällä istumalta pysty sanomaan, mutta prosentti se on tasan 100. Ja se on sitä edelleen. Ja näin 8 pinnaa johtaa kotijoukkue vielä. Pieti Poikola haluaa ottaa tässä aikalisän. Rannikko tänään 10 pistettä, mutta vilppaa vahvuus on ollut ilman muuta se, että siellä on ollut sittenkin onnistujia laajalla rintamalla. Parks 15 pinnaa, Stevens 17, Koivisto 16, Griffin 11, Rannikko 10, Nenonen 8, Wood 7 pinnaa. Nigel Pearson ja Wayne McCullough vastustajan kärkinimen. Pearson kova ottelu kieltämättä 26 pistettä. Vilppajohto siis 8 pistettä. Otteluaikaa jäljellä tuo 11 sekuntia. Eli käytännössä kamppailuvoitosta, näin kai voi todeta, on sitten jo päätöksessä, mutta Lahti haluaa tässä vielä onnistumisen tämän ottelun loppuun. Tekninen virhe. Tilanteesta tekninen virhe, kilpa 7, Juho Nenonen 5. 5. henkilökohtainen virhe. Juho! Mistä tuli? Ja Vilpas luonnollisesti vaikka tilanteessa kentällä Nenonen kentälle Rannikko. Täytyy Juholta kysyä, että mistä tuo... liikkuu, eli ilmeisesti käsi oli tuon sivurajan väärällä puolella niin sanotusti, ja näin tekinen virhe. Pearson onnistuu, hänellä koossa nyt 27, mutta eroa on edelleen tuo 7 pinnaa. Nyt menee sääntöjen mukaisesti. McCullough ottaa kolmosen. Heittää ohi, Ventoniemi hakee vielä hyökkäyspään levypallon, Pearson vastapalloon, kolmonen eturautaan ja näin tämä kamppailu on päätöksessään. Salon Vilpas Vikings ottaa ensimmäisen ikään kuin kiinnityksen tähän ottelusarjaan, mutta taivalla se on vasta alussa. Kotijoukkue Vilpas Vikings tänään 86, onnistujia laajalla rintamalla. Lahti Basketball 79, Nigel Pearson heidän
suurin hahmonsa tänään 27 pistettä. Studio jatkaa yhteenvetoa tästä ja haastatteluja vielä tulossa. Ja tässä kohtaa kiitämme sitten Jimin vapaan kanavan katsojia tästä koripallon iltapäivästä. Lisää varmasti on tulossa jatkossa, siitä sitten infoa myöhemmin, kun sen aika koittaa. Eli Jimin puolelle kiitokset. Ruutu Plus -palvelussa jatketaan studioanalyysiä.